tärkein hyöty, joka Snowdenista meille kaikille oli, oli se, että hänen kertomuksensa todisti oikeaksi kaiken sen, mitä foliohatut ja me muut epäileväiset oltiin aina osattu vähän pelätäkin. Mä en voi luopua Dropboxista, enkä voi luopua älypuhelimista, enkä voi luopua sähköpostista, mutta aina kun niitä lähetän ja käytän, niin kyllä mulla aina on tuolla takaraivossa tieto siitä, että tämä saattaa jäädä saan suodattimeen. NSA pääsee, mä luulen, että jos ne haluaa, ne pääsee melkein mihin tahansa käytännössä. NSA-resurssitkin on rajallisia. Ne ei pääse kaikkeen, mihin ne haluaisi. Niille on muskelia hakkeroida joka koneeseen yhtä aikaa. Ja sen takia moni meistä on loppujen lopuksi kuitenkin aika turvassa ihan vain sen takia, että NSA-kaverit eivät ehdi murtautua ihan kaikkialla.